Hyvää päivää, Interesin kuulijat. Solver suunnittelee listautumista Helsingin pörssiin ja mulla on yhtiön toimitusjohtaja Stefan Nyström haastattelussa. Stefan, ihan ensimmäisenä sä oot tuore katsoja Interes TV:ssä, niin voitko kertoa vähän itsestäsi? Joo, mä oon toiminut tällä suunnittelualalla itse asiassa siitä lähtien, kun valmistuin sieltä Aallosta ja en ole oikeastaan sen jälkeen tehnyt muuta kuin erilaisia positioissa tässä suunnittelubisniksessä, että vuodesta 2003 olen toiminut erilaisissa tämmöisissä management-rooleissa ja esimerkiksi Aaro Kohosen toimarina ja sitten sen jälkeen Pöyryn Siviilin toimarina ja nyt ennen kuin mä tulin Solversiin, niin Pöyryn Sweden toimarina ja nyt tosiaan vuodesta 2017 niin tällä Solversissa. Mitä Solvers tekee rautalangasta vääntää? No Solvers on asiantuntijaorganisaatio, mihin kuuluu 19 yritystä tällä hetkellä ja noin 400 on henkilöstömäärä. Me tehdään pääosin teknistä konsultointia, mutta myöskin jonkun verran myydään taloushallintopalveluita ja sitten meillä on muutama yritys, joka myy näitä, voi sanoa, erilaisia mittauspalveluita rakennusprojekteihin. Voisi avata tarkemmin, kun tosiaan te ostatte yrityksiä, nyt mainitsitte, että on 19, mutta käsittääkseni te ette integroi näitä kauheasti, vaan ne operoi aika itsenäisesti, niin miten tämä Solversin malli toimii käytännössä? No meidän mielestä se toimii erittäin hyvin, että olemme sekä minä että meidän pääomistaja Leif Sebbas, molemmilla on pitkä kokemus tästä suunnittelubisniksestä ja me ollaan nähty ne hyvät ja huonot puolet näissä isoissa, kun integroidaan. Ja me olemme päättäneet, että tämä integrointi ei ole meidän asia. Ensinnäkin se, niin kun se joka tulee ostetuksi, menettää periaatteessa niin kun brändinsä, identiteetinsä ja meillä taas ne säilyvät tässä meidän mallissa. Ja mä luulen, että se on myöskin niin kun henkilöstötyytyväisyyden kannalta erittäin tärkeä asia. Että tietysti aina on niin kun joka asialla on niin kun hyviä puolia, haittapuolia, mutta me nähdään, että tässä on huomattavasti enemmän hyviä puolia. Ja olemme myöskin huomanneet, että kun yritetään ostaa tai kun ostetaan näitä yrityksiä, niin moni myyjä haluaa nimenomaan, että se heidän niin kuin perustama firma ikään kuin jatkaa sitten oman identiteetin alla ja henkilöstö, se on hyvä satama myöskin ja ne voi myös jatkaa siellä nämä henkilöt itse siinä. Että me nähdään se vaan positiivisena. Näitä yrityksiä on kyllä, ei Suomessa, mutta esimerkiksi Ruotsissa on näitä yrityksiä, jotka toimii samalla mallilla kyllä myöskin. Minkälainen, näillä käsittääkseni sinne jää vähemmistöosuuksia, niin minkälainen osa tuloksesta valuu näille vähemmistöille? No ehkä se on tuommoinen reilu 5% tällä hetkellä. Mehän omistamme näistä yrityksistä niin kuin sanotaanko 85-100% ja aika moni omistetaan 100%, mutta sitten on näitä, että, mutta sanotaan, että jos tuloksesta mietitään, niin ehkä 5% reilu 5% valuu. Sä mainitsit paljon noita etuja tuossa mallissa, niin mitä haittoja tuossa mallissa voisi nähdä näin sijoittajan vinkkelistä? Joku voisi kysyä ehkä naivisti, kilpaileeko ne keskenään tai saako ei, ne tarjoamaan yhtenäisesti? Ne ei kyllä kilpaile keskenään, koska ne yritykset, mitkä me hankitaan tähän Solvers-konserniin, niin ensinnäkin ne ei kilpaile ainakaan samalla ikään kuin maantieteellisesti. Että meillä voi olla esimerkiksi joku yritys, joka tekee, tai muutama yritys, joka esimerkiksi tekee rakennesuunnittelua, mutta sitten toimii niin kuin toinen esimerkiksi Vaasan seudulla ja toinen pääkaupunkiseudulla, että ne ei kilpaile keskenään. Että mä en oikeastaan näe, että tietysti se, että me ei integroida, niin tokihan siinä niin kuin on aina tiettyjä asioita, jotka niin kuin on vähän, ehkä tapahtuu vähän hitaammin kuin jos kaikki olisi ikään kuin samaa systeemiä, mutta me nähdään kyllä, että se on pieni haitta verrattuna siihen hyötyyn, mitä me saavutetaan. Voisi se kuvailla tuota markkinaa, millä te operoitte, jos avaisi maantieteellisesti, mikä on suunnilleen se markkinan koko ja sen kasvuvauhti? Joo,
tällä markkinalla, missä me toimimme, niin on suurin piirtein 130 000 asiantuntijaa yhteensä niin kuin Suomessa ja Ruotsissa. Markkinat ovat Ruotsissa luokkaa 10 miljardia ja Suomessa tuommoinen 6,5 miljardia. Me tehdään sekä julkiselle sektorille että yksityiselle sektorille ja sillä tavalla, että suurin piirtein julkisen sektorin projekteja on noin reilu 50%. Loput on yksityissektorin projekteja. Me ollaan vielä niin kuin hajautettu sillä tavalla, että me ollaan siis Suomessa ja me ollaan Ruotsissa ja Suomessakin me ollaan niin kuin eri paikkakunnilla ja samalla tavalla me ollaan Pohjois-Ruotsissa, me ollaan Tukholman alueella ja me ollaan Etelä-Ruotsissa. Kuin syklinen tämä markkina on? No onhan se tietysti sillä tavalla syklinen, mutta kun me ollaan ikään kuin niin ensinnäkin kahdessa maassa me tehdään julkista ja yksityisellä, niin se ei ole enää niin syklinen sen jälkeen. Mutta tokihan infrarakentaminen, niin se on yleensä ollut aika stabiili. Sitä on niin kuin panostettu aika paljon ja pitkäksi ajaksi sekä Suomessa että Ruotsissa. Sitten taas tämä, niin kuin sanotaan nyt, yksityispuoli, niin siellä niin kuin ehkä menee enemmän sykleissä, mutta sitten Ruotsi ja Suomi menee ehkä vähän eri sykleissä. Mitä kilpailuetuissa näkisit, miten Solves erottuu sen muista kilpailijoista? No kyllä se on nimenomaan tämä meidän malli, eli me olemme pystyneet kuitenkin kasvamaan nopeasti ja myöskin kannattavasti. Ja tietysti se on pitkälti varmasti johtuu tästä meidän konseptista, mutta se konsepti on myöskin sellainen, että meidän työntekijät niin kuin viihtyvät paremmin, kun me ei integroida ja ne saavat jatkaa oman brändinsä alla ja niin poispäin. Miten sä kuvailisit teidän strategiaa ja taloudellisia tavoitteita? No meillä on kasvutavoite liikevaihdossa on 20% vuodessa ja sitten EBITDA-tavoite on 12%. Ja me halutaan, että meidän omavaraisuusaste säilyy yli 40%. Totean, että kasvutavoite yli 20% liikevaihdon kasvu on siis varmaan sekä orgaanista että epäorgaanista. Joo, ja pääosin tietysti epäorgaanista, että siellä muutama prosentti voidaan ehkä kasvaa orgaanisesti, mutta suurin osa tulee yritysostojen kautta kyllä. Lyhyesti, mikä teidän osinkopolitiikka on? No meidän osinkopolitiikka on sellainen, että me tullaan jakamaan 20-40% tuloksesta ulos osinkona. Ja tämä on tärkeää, että meidän omistajat, meillä on aika paljon omistajia, niin kuin henkilöstöomistajia, ja heille se on tietysti tärkeää, että myöskin matkan varrella maksetaan jotain ulos. Sitten ihan viimeisenä, minkä takia te suunnittelette listautumista Helsingin pörssinä, mihin antirahataan jotain käyttää, vaikka tuo edellinen vastaus antoi ehkä jo vihjeen? Joo, me tarvitaan lisää pääomaa, että pystymme kasvamaan nopeasti ja se on se pääsyy. Sitten toinen syy tietysti on se, että me voidaan käyttää sitten meidän osakkeet ikään kuin henkilöstön sitouttamiseen ja se, että meillä on niin kuin, ja myös yrityskauppoihin ja se, että meillä on niin sanottu likviidi osake, niin se on aika tärkeä, että monessa pienessä suunnitteluyrityksessä on kyllä niin kuin mahdollista päästä niin kuin osakkaaksi, mutta se on aika mahdotonta myydä se osake, koska siellä on erilaiset osakassopimukset ja tämmöiset, ja koskaan ei saa siitä osakkeesta markkinahintaa, että tämä on niin kuin meille tärkeä asia. Tuosta vielä tuli mieleen, miten te sitoutatte näitä uusia ostettuja yrityksiä niiden avainhenkilöstöön? No ensinnäkin se on, voi sanoa, että ne tärkeimmät avainhenkilöt ovat yleensä ne omistajat, jotka jatkavat hyvin usein, ja kun myydään, meillä on, kun he myyvät yrityksiä, niin meillä on yleensä jonkinlainen earnout, joka tarkoittaa sitä, että vasta 2-3 vuoden kuluttua niin se lopullinen kauppahinta määräytyy. Kiitos Stefan haastattelusta. Jäädään seuraamaan teidän listautumisprosessia. Kiitos.